Ei ole vahava tunnetta, te tuutte minulla. Aivan loistavaa. Terve. Terve. Vaino Jokka, sanonpas vielä sun nimi. Pantse. Pantse. Joo. Mutta mestari. Moro. Terve. Pantse. Jaano Sanski. Pantse, moro. Pantse. Morjes, Vincent. Pantse, moro. Moi. Jaano Sanski. Joo, hyvä. Eikö me lähetä? Ciao. Terve. Oikka. Terve. Ciao. Koko ajan. Koko ajan. Paljon eilen. Terve. Paljon eilen tää jää. Siirrytty. Lennot. Kiitos. Nyt rupeaa olemaan semmoinen tunnelma, että ollaanko voiton puolella. Tästä se lähtee viikko vahvasti liikkeelle ystävien kanssa. Pantse. Kiitoksia. Hienosta varustuksesta. Tulee hieno retki tästä. Kyllä. Johonkin, me lähdetään. Viimeisen päälle varustus. Mitä? Finnautti kartano. Finnautti kartano. Hyvä. Tästä tulee erikoinen juttu. Joo. Näihin kyllä. Kuviin ja tunnille. Erikoismies. Viikonpäästä ollaan viisaa. Kyllä. Eli teillä on myös niinku poliisipartioita voi olla tuota tutkaamassa sekä katsomassa ajokunnon. Saat usko? Joo, kiitoksia. Mitä herra poliisi sanoo siihen? Ja mennään koko ajan sille, että minä olen kapteeni eli erämaassa, kun ollaan kännykkäkenttien ulkopuolella, niin minun sana on siellä sitten niin kuin viimeinen, missä se pätee. Tultiin tänne Rovaniemelle ja joulupukkia morjestamaan ja Vainio ajoi 10 minuuttia sitten poroaidan läpi moottorikelkalla, sekoitti kaasu ja jarruja. Siinä meni jo tuulilasi, että ensimmäinen oma vastuu käytetty. No nyt me ollaan täällä joulupukien sisätiloissa. Joulupukilla on tuolla vastaanotto. Tämä on kansainvälistä meininkiä. Mä en tiedä, onko siellä japanilaisia, jotka tuli siellä samalla junalla kuin me. Mutta kovasti siellä on ruuhkaa. Että me odotellaan tuossa, että nähdään oikea joulupukki. Jaha, Mikko Kartano on tehnyt täällä käsitöitä. Vielä 780 kilometrin jäljellä. Ai mitä me tehdään keikalla? Niin. No, lauletaan. Me lauletaan, me täräytetään tänään homma käyntiin pistämällä heti alkuun tunnetulla Bonanza-rallilla show käyntiin ja sen jälkeen alkaa tunnin mittainen tiheä tunnelmainen show, jonka jälkeen vielä parin tunnin tanssit, eli täällä on koko illaksi ohjelmaa varmasti tuvan täydellä. Se on juuri näin. Nyt on laajettu noin 70 kilometriä tässä näin ja noin likimaan viimeisen tiettyä mukaan. Ja erittäin rankoissa olosuhteissa, kovia töyssyjä ollut. Olta ikään kuin, että kreikkalaikki oli ihan niin kuin motocross-mies. Mutta tuolla nyt että kohta jossain vaiheessa pannaan lehdi pystyy vielä ja laittaa ruokailemaankin. Mutta niin pelkkä erämaa. Tässä oli laatikon sisällä salaisuus. Erittäin kova. Nyt on tulossa makkaraa. Nyt maistuu siis todella. Luulen, että näistä tulee elämän parhaat makkaraa. Mitä tuossa ajattelut niin sen verran. Se on siellä yllättävää. Kova kelkkareissua. Tässä on kaikille kova nälkä. Se on tämmöinen karhun nälkä. Extreme, jolla Mikko Kartano pysyy kuosissa. No niin. Valtava hyvä potenssilääke myös. Toimi kuin Viagra samalla tavalla. Hyvää huomenta. Tällä hetkellä olemme täällä Luostolla ametistikylpylän vieressä ja starttaamme pikkuhiljaa liikenteeseen Lainiolla. Matkasta tulee vaativa ja pitkä ja ääriolosuhteisiinkin varmasti joudumme törmäämään. Mutta ei se mitään, ei jäädä tulee makaamaan. Siellä nimittäin kaukopartion päällikkö keulilla Ilkka Vainio. Noin 300 kilometriä. Ollaanko tuettu aika monet kilsat? On se aika hurjaa tuohon. Pasi, terve. Mutta brunssin paikka on. Alkaa olla vähän nälkä jo. Kartan on ollut jo pari tuntia tuolla pilkillä. Saa nähdä saaksi yhtään kalaa. Perhana, mutta mä luotan siihen. Joo, Vainiolle lupasin ruuaksi kalaa. Se sinne jäi pötköttelemään, mutta ei ole vielä tullut. Tää on kuudes reikä ja pari tuntia tässä nykyytelty, mutta... Morjesta. Mitäs kartano? Mitäs kala on? No ihan hyvin. No ei se tuu vielä lumia. No ei se tuu oikein hyvin, että mä edes muutama tunnin odottanut, enkä mä en sulla yhtään toisikaan edes kaupan käynyt ostamassa. No ei sillä tullut mitään siellä. Ei. Joo, ja niin hyvät puitteita. Mutta sinä et saanut ruokaa tehtyä meille. Mä tein tuossa, että no niin, mä odotin muutama tunni tässä. No niin, siinä menit muutama tunti. Mä odotin modernin, kautta poron räpin. Tämä on hyvä. Okay. Tämä on vähän meksikolainen systeemi, että mutta laittaa poroa, joo, kun ollaan Lapissa.
Selvä, missä sitä on, niin mä käyn ottaa. Ei sitä enempää, mä oon syönyt tässä muutama tunti. mä täällä tyhjin käsinä. Kuolottelut tässä muutamasta kilometrin kelkalla painettua. Sun pitää tuoda kalat. Ja minä kairaan tuolla perhana metrin paksusta jäätä. No kyllä, kyllä. Jonkun tässä pitää kairaa. No mutta me lähdetään nyt lainioon. Siellä varmasti hyvää ruokaa. Siellä saat sitten, sinä saat sitten syöttyä. Minä sinä syön nyt. Sisääntulo. Tulo ja sisääntulo. Nyt ollaan lainioon. Snow Village ja tiukka oli matka. Ja tuolla bändi on ilmeisesti jo saapunut tänne ja laittelee kamoja. Tää oli kiva päivä. Kyllä käy. Nimittäin homman nimi on se, että kuvakkaunis lumikuningatta Riikka toi mennä tänne. Et mä luulen, että menee tuo syntinen kartano, tuolla on punaisen lyhtyjen huone, on tuolla toinen tämmönen hieno jääkammio, mutta meidät onkin sovitettu yhteen nimittäin lumimieskartano. Vain niin, kun sä nukutaan tässä nenät vasta. Joo, nyt voi sanoa, että nyt on niin kuin voi sanoa, että nyt on tilanne. Täällä on. On tämä makea paikka. Eihän tämmöset niinku... Nyt tämähän on paras sänky, mitä voi olla. Täällä ei nimittäin vesisänkit täynnä, tänne jäätyy. Onks tää sviitti? Tää on sviitti. Okay. Kartano lainiosviitti. Matkalla pohjoiseen, niin mies kun tulee tietty ikään.